Tervehdys Tikka TVn katsojat. Me ollaan täällä Tampereen keltaisessa talossa Vellamon katu ykkösessä Metujan Karin kanssa. Vaihdamme lasien paikkaa. Aktinen veto. Sä olet niin sanottu vanhan liiton punkkari. Tässä oikein niin kuin... Ai mitä se mulle sanoo? Hmm. Mulle se sanoo sen, että se on kun aikoinaan joskus 70-luvun loppupuolella lopetettiin, niin ei missä kukaan osannut soittaa mitään. Sehän oli ihan kylmä tosiasia, että aloitettiin niin kuin ihan tyhjästä. Mm. Ja sitten muutaman vuoden päästä kaikki vähän, jotkut jäi, lopetti, jotkut jatkoi. Ja... Jotkut meni laulutunneille ja jotkut ei. Niin. Mä muutin Vaasaan itse asiassa 80-luvun puolessa välissä. Ja... Törmäsin näihin klamydia-heppuihin ja no niiden kanssa oli aika helppo niin kuin yhdentyä siihen. Mitäs sä nykyään elät punkkia? No en mä oikeastaan tänä päivänä elä mitään punkkia, mutta kun varmaan ehkä ulkoisella olemuksella korkeintaan. Mites sulla on tämä sun kanssa jutellut, niin sulla on teoston kanssa vähän ollut probleemia? No, se probleema nyt on se, että ne ilmoittaa mulle, että ne on puutteellisia ne teosilmoitukset. Ja lukuisista kysymyksistä huolimatta, niin mä en ole siitä huolimatta saanut koskaan mitään selkeää vastausta siihen, että mitä ne on ne puutteet. Koska mun olisi helppo korjata ne saman tien, että mä vaan tietyn, mitä ne on. Ei se pelkkä sivusto niin kuin riitä. Ja sulla olisi hirveä pätäkkä tulossa, pätäkkämäärä tuolta tulossa ja sitä nyt ei vaan saa pois jostain kumman syystä. No juuri, siltä se vähän vaikuttaa. Musiikka Raameeks plus yksi yksi. Tehdäänpäs semmoinen biisi kuin vanha rokkipukko tai joku tommonen siis niin kuin vanha punkkiäijä. Vanhan punkkivaarin kaatuin istumaan, puhumaan asioista suoraan. Mitä se tarkoittaa se punkki sulle? Onko se elämäntapa tatuointeja vai pitkä parta? Eihän punkkareilla ollut koskaan pitkä parta. Saati tatuointeja. Vai tänä päivänä se voi olla eri lailla, mutta kuitenkin ehkä on se osa elämää. Vanhan punkkarin elämää. Vanhan punkkarin elämää. Juotiin kiljua, poltettiin pajaa, ammuttiin miestä osuvassa. Ja soppaa kului enemmän kuin tarvii.